Ennen kuin me aloitetaan tää viimeinen biisi, niin mä esittelin orkesterin miksaaja Simo Hitto. Annetaan aplodit. Bassossa Mikko Hitto. Kitarassa Risto Hitto. Ja rummuissa Maku Hitto. Ja keskellä itse herra ja hidako. Laulee huuliharkku. Matti Hitto. Puhelimeen mun soi. On aamut ääni tukoksesta vastaa, kapteeni hiohui. Anteeks ääneni vain avaan, sehän ole minä täällä, kuka siellä? Ah, okei, okay, moi! Se on tällä messin likkaa, mun alapäätä kutittaa. Tää on vihon viimeinen kikka, jos autat temput tehoaa. Mä olen puu, se pänty, se höylä, mulla kestää kauan tasoittaa. Puhelin orgasmeja, puhelin orgasmeja, puhelin orgasmeja, puhelin orgasmeja. Pidän looresi akti, puhu kuuntelemi orgasmin sässä. Saan häntä heiluttaa. Jos sä paikkojasi koetat, sä huomaat osaan kostuttaa. Mä olen puu, sä pänty, sä höllä, mulla kestää kauan tasoittaa. Mä pidän tauon näiden hoikkaa, ei et saa lopettaa. Mä sanon rouva, hyvä hetki suokaa. Se jatkaa alati puveltaa. Mä pidän tauon taas ja näiden hoikkaa. Hei, nyt tulee! Puhelin orgasmeja! Puhelin orgasmeja! Puhelin orgasmeja! Puhelin orgasmeja! Pidän looresi apke puhu. Kuuntele ni orgasmin sässä. Kiitos, Hitto kiittää.